liikkeelle. Ja kuten näkyy, niin aika lailla vauhtia pidetään heti ensimmäisellä kierroksella. Saa nähdä, kenen kunto kestää parhaiten, mutta kovasti on vilskettä Mäntyvaaran takasuoralla, kun ensimmäinen täysikierros on täyttymässä. Ja siinä ei jarrutella missään vaiheessa, vaan aika lailla kasvua, jossa päästään painelemaan kaiken aikaa. Ja heti, kuten näkyy, niin aika pitkästi helminauhaksi ovat kelkkarijat ensimmäisellä kierroksella Mäntyvaaran kaviouralle levittäytyneet.